Noin. Nyt voidaan aloittaakin video. No, tää on mun Titanic. Paitsi että tää on näköinen. Ja täytyy laittaa zombit pois. Täältä. Noin. Voisin tohon lisää soittaa. Hiljensin musiikkia äsken. Tää putoo tyhjää. Joo, tää on tosiaankin tehty Creative modella, eli siis loppumattomilla. Titanicin piippuja vähän. Juu, tässä on mun vieressä yksi mun kaveri. Se aikoo ostaa Minecraftin kanssa. Just vähän aikaa sitten tuli kylään tässä. Kun ei ollut muutakaan tekemistä. Ja tosiaan toi olisi niinku survivalisi niinku vähän mahdotonta tehdä. Samaa mieltä mäkin oon. Että ne kultapalikat ja kaikki. Niin ja noi rautablokit ja sun muut. Niin niitä on vähän mahdoton niinku Ja rakentaa. obsidiania ja kaikkea. Ja täällä on tää tanssisali, mitä mä en saanut valmiiksi. Tää Titanic on kyllä vähän se keskeneräinen, mutta ei kai se haittaa. Ja sit tää toimii tälleen jännästi tää lipu. Ja mä oon kehitellyt tänne, että on kyllä vielä vähän keskeneräinen tää Titanic. Ja mä oon... Näitä niitä savupiippujakin, millä tyylillä tehdään. Oot. No, mä oon vähän rakennellut aikani kuluksi ja ei tätä kummosempi joku. Aika iso. En oo keksinyt mitään muuta ja sitten täällä on näitä huoneistojakin ihan hirveästi. Mä näytän niitä kohtaa. Säkin vähän autot, eiks niin? Oli muuten vähän hiukan vaikea rakentaa. Ja sit kun tää menee täältä tonne. Ja tää on muuten tästä hieno. Sit kun menee tähän. Ja tää on tosi hieno. Nyt kun on yö, niin mä voisin muuten näyttää näitä piippuja. Siinä mä voisin näyttää vähän huoneitakin. No nää ei nyt oo oikein valmistuneita, mutta tälleen nää tehdään. Älkää laittako sitä flint and steelia, vaan laittakaa noita tulipalleja, niin tulee tommosia. Näitä niin tulee hyvä. Juu, mä vähän säätelen tätä, kun tää on vähän huonosti mennyt tää nyt. Juu, nyt on hyvä. Juu, jatketaan. Näytetään meidän huoneelle. Juu, näytetään nyt nekin, niin saadaan vähän iloa tähän videoon. Nyt tulee, kuulkaas, paljon huoneita. Jokainen huone on tällainen. Pääsee nukkumaan. Mene nukkumaan. Okei. Hei, nuku. Tälleen voi tehdä. Sadaa. Odottaa, jos sun talo sitten palaa. Tää on kyllä vähän nyt tällaista pelleilyä. Ennenkin. Oho. Mä vähän pärisen nyt sitten näköjään. Pistäisköhän jotain uuttakin musiikkia kohta? Tässä on aika paljon näitä huoneita. Ja sit muuten tässä on tää prinsessahuonekin. Tai mikä se nyt olikaan. Ohjaamo. Ei kun se ohjaamo on tän päällä, kun tää on tää prinsessahuone. Tällainen. Kuninkaallinen huone. Niin, tää on tää kuninkaallinen. Unohtunut pistää taulut. Joo, tää on vähän keskenään, niin kuin mä sanoinkin. Tosiaan tuolla laivan allakin on ihan hirveästi huoneita. Juu. Me ei olla Leivinkaan niitä laskettu. No joo. Onhan toi Darkenkin auttanut mua. Siis se mun kaveri on Darken. Älkää ihmettelkö. Jos videossa on vähän häikkä. Kun nimi on Darken mun kaveri ja no joo. Antaa olla. Te saatte ne selville vielä siinä, jos mä teen extran. Siis se on special video. Niin, spesiaali. Jos musta on se Minecraft, niin aiottais tehdä sen Monin pelin. multiplayeri. Niin. Tässä tosiaan on tää hirveä iso laiva. No joo,
on vähän keskeneräinen, kyllä mä en sen tiedä, mutta pitäisi saada joskus valmiiksi. Sitten täytyy rakentaa kaupat ja Tosiaan tuohon alle mä saan ne mustat viivat, niin siihen tulee vielä huoneita. Hei. Mitä? Niin ja se mulla on täälläkin pari huonetta. Täällä on hieno näköala. Tää on Mä oon jännä. tehty toi itse. Niin ne ollaankin tuolta valuu vettä hienosti. Ei varmaan tommosää tavallisella maailmalla. Juu, ei tollasia näy kauheasti. Hei, toimiikohan se ihmekohta nyt? Katsotaan. Ei nyt toiminut. En mä pääse tosta puun läpi enää. Muistatko silloin kun meni? Tää silloin. Vähän feilas silloin vähän se. Ei. Tästä näkyy aika jännästi tuohon loppuun. Niin. On niin lyhyt näkö tällä tyypillä, niin ei näe. Meillä ei ole sitä 64 bittistä ja vaan. Niin. Meillä on se 32 bittistä. Muuten olisi hyvä. Joo, mä voisin... No, nyt mä näytän jotain muutakin maailmaa vähäsen. Täällä on näitä ihmemaailmoita. Joo, ja... Täällä on näitä ihmeellisiä juttuja. Niin, mä oon tekemässä kerrostaloa. Tää ei ole ihan vielä valmis, mutta... Keskeneräinen tulee olemaan aika kauan. Mä oon tällä latteella ihmepaikalla rakentamassa kerrostaloa. Ja Tuolla on laavaa. Mistä sä saat laavaa? Ei, kun se oli siellä. Mä kattoo. Okei. Mulla on kiva paikka, kun täällä on. Oot kuollut. Ihme. Voisiko ottaa puuta? Ei. Kato, posse, menee tappaa. Ei, tää on huono laulu, mä haluan vaihtaa. Laitetaan yksi pidemmälle. Tätä ei ollut viimeisessä videossa. Tai sisässä. Viime videossa Leevi ei puhunutkaan, kun se oli pikkasen kipeä. Niin. Joo, täällä musiikki on aika Aika yleinen. hieno paikka, tommonen kuin laava ja kaikkea tossa. Kuole possu nyt. Ei oo kiva. Mä sain ruokaakin. Paistettu. Ei oo. Onpa kato. Jee! En tiennytkään tota glitchiä. Tai noin se periaatteessa Se on hyvä, jos on jousipyssy upattu niin sillä, että se ampuu tulinuoria, niin sit kun ampuu possun tai johonkin. No joo, vois sanoa, no vähän ajan päästä vaikka nytten. Heippa!